No niin, se on Sakseli Tampere, morjesta. Katsotaan pieni esittelyvideo tämmöstä hienosta Toyotasta, mikä on meillä tulossa huutokauppaa. Tästä seuraava saa kyllä asiallisen ja siistin pirssi. Heitetään tuosta pieni lenkkiauton ympäri ja sitten kurkataan tonne sisälle, mutta lähdetään vaikka tästä edestä liikenteeseen, niin keula on tämän näköinen. Tässä ei oikeastaan mitään ihmeellistä ole. Muutamia hassuja, tommosia pikku kiveniskuja toki niin kuin asiaan kuuluu on, mutta ei mitään sen vakavempaa. Tuulilasi, se on eheä, siinä ei mitään ihmeellisyyksiä ole, se on siihen vaihdettukin jossain kohtaa, kun on niin kirkas. Ja sitten tätä keulasta, niin täällä on tämmösiä ihan lievä pieni pyyhkäisyjälkin tuossa on, mikä nyt melkein edes näy. Lohkolämpäriä löytyy ja sisältä pistoke myöskin. Ja tuossa on sitten vähän tuommoinen isompi pyyhkä. Tää on tämän auton isoin niin kosmeettinen huomio, mutta sekään nyt ei kyllä paha ole. Mutta joo, semmonen tuolta edestä. Sitten katsotaan vaikka nämä kesärenkaat tässä samalla, niin täällähän on melkein uudet kesärenkaat alla, uuden karheet, että ja talvirenkaatkin on hyvät, katsotaan ne tosta kohta, mutta nokialaiset on vielä myös merkiltään. Sitten katsotaan tää kylki tästä lävitte, niin sehän näyttää aivan fiksulta ja siistiltä. Ei mitään ihmeellisyyksiä oikeastaan siinä. Siinä ei oo ja näin ikään, niin semmoinen. Sitten tosiaan täältä löytyy nämä talvirenkaat. Nämähän on todella hyvät nastat, niin kuin näkyy, kulutuspintaa ja reilut. Nää ei ole mikään kauhean vanhat edes oo. Ja loput tietenkin löytyy täältä kontista sitten myöskin. Eli kaksilla oikein hyvillä renkailla, josta toiset melkein uuden karheet. Ja takaa tämä on tämän näköinen. Tässä nyt ei oikeastaan mitään ihmeellisyyksiä ole. Perus siisti fiksu. Ja näin. Hyvä. Sitten tämä kylki tästä lävitte. Se on tämän näköinen. Tuollainen. Hyvältä näyttää. Sitten vielä sisätilat täältä kurkataan. Sisältähän tää on siistiä ja hajuton, ei ole tupakoitua tai muuta hajuja löydy. Ja niin kuin näkyy, takapenkit hienossa asiallisessa kunnossa. Sitten vielä täältä edestä lävitte, niin puskin penkki, mikä se nyt kaikista kuluneen on, niin hyväs ryhdis on, ei siinä mitään. Ja apukuskin penkis sama homma. Aivan asialta. Tämmönen pieni esittelyvideo. Sieltä ilmastointi puhaltaa mukaisesti viileetä ja näin ikään. Hyvä. Tästä seuraavalle luottopeli.